Moikka! Tervetuloa verkkokurssilleni Levollisuutta arkeen luonnosta ja mindfulnessista. Mä olen Johanna Mohel, mä olen mindfulness-ohjaaja, metsämieliohjaaja ja ratkaisukeskeinen valmentaja. Tällä kurssilla haluan tuoda sulle katsauksen tietoiseen läsnäoloon ja miten sitä voi harjoittaa luonnon avulla. Tällä kurssilla on 4 eri osiota. Ensimmäinen käsittelee arjen haasteita läsnäololle. Toinen osa on omistettu tietoiselle läsnäololle, eli mindfulnessille. Se sisältää muutaman pohdintatehtävän ja 1 meditaatioäänitteen. 3. osio on nimeltään luonto läsnäolon valmentajana. Siinä käsitellään luonnon hyvinvointivaikutuksia. Lisänä on luontomeditaatioäänite. Viimeisessä osassa on pohdintatehtävä siitä, miten kurssin sisältö on sinua puhutellut ja mitä voisit soveltaa omassa arjessasi. Toivottavasti saat vaikka pienenkin uuden rituaalin arkeesi, joka antaa sinulle levollisuuden kokemuksia.